Ja näin on taas lippuautomaatti toiminnassa, joka on hyvä juttu. Ja mikä nyt tässä piti sitten näyttää, oli sitten se, että pian 14.01 S958 eli Pendolino saapuu tänne, mutta nyt oli sitten esittelyssä tää IGV-merkkinen hissi, joka on tän. Täällä on kaksi hissiä, tuolla on yksi kans. Tarkennus noin. Tää on aika romuhissi jo. Tänne on paljon piirreskelty mitä vaan, mutta tommonen nappula. Kuitenkin siinä on. Tää ihan semmonen pyörätuoliystävällinen silti, hydraulinen hissi. Ja täällä on vaan YKK-raidetta täällä. Ja kolmosta ei silleen käydä sen normaalinkaan ollenkaan. Sitten tunneli. Ihan tommoset aika roskanapit, mä tykkään tästä. Mut tää on niin likainen. Paskasessa kunnossa. Kyllä tässä illalla liittyy niin juni, että tää on junan asemalla tää koko keksintö. Tällainen on Suomen, tai siis Salon rautatieasema. Vitsi, kun pelästyi. On tää silti valvontakameroita ja noita. Sitten toinen hissi. Tää on onneksi valmiina tunnelissa. Paskanen lattiakin. Vähän pelottava. Täällä on siis ovenavaus, näppäin, hälytys, laituri, tunneli. Nämä molemmat on vuodet 94. Se ei nyt satu näkymään hyvin, mutta 94. Tää on 12142. Näin ovet aukeavat. Ja ollaan täällä toisilla raiteella. Tää on aikamoinen. Toimii aika huonosti toi laiturin tää puolen nappi. Mutta jos se toimis nytte hyvin. No nyt se toimii taas, kun se on ollut aika monen. Kerran se ei vittu säikäli. Se on yllättäen mennä siinä oven kiinni. Joo, ei se mitään hyvää, kun heittiin. Sattuu se yllättäen kiinni, mutta se on toiminut vähän huonosti. Mennään äkkiä, kun onnes ovet aukeavat. Selvittiin hyvin. Sellainen hissi se. Tällainen nyt sitten oli tämmönen pieni katsaus täältä Salon rautatieaseman hisseistä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Hei hei!